Uh, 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 uh. Morjesta, morjesta, se on puheuetaa taas pitkästä aikaa. Tällä kertaa pelataan aika tämmöistä jopa kliseistä peliä, nimittäin tästä on todella moni tehnyt videon, mutta ei tällä tavalla, jolla mä aion nyt tämän tehdä. Nimittäin niin kuin tuolla vasemmassa alalaudassa näette, siellä on tämmöinen splitti, eli niin sanottu speedrun timeri. Eli meidän tarkoituksena olisi saada jokaisesta näistä viidestä tässä single playerissa 5000 pistettä, eli täydet pisteet. Eli mennään käytännössä niin kuin just siihen paikkaan, missä se peli alkoi. Ja katsotaan, kuinka kauan siinä menee. Sitten voidaan heittää joku <laughs> ihan täysarvaus, arvaus, jos on joku viimeinen muutama mappi. Mutta katsotaan, miten tämä lähtee. Koska ei tässä nyt pari tuntia vittis tuhlata silleen, että menee koko höskä ihan hukkaan. Joten katsotaan nyt, jos ensimmäinen, pari ensimmäistä mappia ainakin päästäisiin mahdollisimman nopeasti täys 5 tonnia ja lähtee. Eli, no niin, me ollaan näköjään Australiassa. 11 minuuttia oikeasti jo pyörinyt tässä. Okei, osataan resetti. Eli uusi yritys. Hei, mistä täältä pääsee pois? Hei, älä... se lähti vettä. No vittu. Hei. Aha, no voi vittu, tää on kyllä kiva taas. Tie vaan loppu siihen sitten. Kun on peetä, mistä sä nr tänne? Häh, veikataan johonkin tuo. Se oli siellä Etelä-Afrikassa. Eli tästä lähtee taas. Näin. No nyt ollaan kaupungissa. Hyvä. Eli. Nyt täytyy selvittää osavaltio. Eli pitäisi päästä vähän johonkin isommalle tielle, koska nämä ei hirveästi selitä. Pakkia, pakkia, pakkia. Hetkinen, mitä tuossa lukee? East, 7, 8. 78, katsotaan täältä tai 8, 78, 78, onko se, ei se, on, se ei ole edes tämmönen iso tie, sitten katsoo vielä se takana oleva kyltti, missä se nyt on, onko se suoraan päällä, Mikä vittu, tässä oli ihan varmaan semmonen iso kyltti, Yks on tuolla, Escondido. Voisiko tää olla sitten jossain täällä? Escondido. Oceanside, okei. Okay. Entäs tää puoli täällä? Voisiko tää olla San Diego? Ainakaan tuolla on 78. Hä? 78, 78, 78. Escondido. Nyt äh, nyt tiedetään paikka, mutta West, okei, tää vie, Mites tää tulee täältä, tää on vaan tämmönen. Okei, sen tämän tultiin ihan moottoritien viereen. Exit 6A. Katsotaan, mikä to, mihinkä toi, mikä toi Vista Villake. Vista... tossa on Vista Villake, okei. Katsotaan, miten tää menee täällä. Exit 6B. Vittu, mikä täällä on 6B. Mikään... Katsotaan nyt näitä vähän lisäfinkkejä. Takapakkia passi. Civic Center. Kun täällä ei oo 6Ata. Mennään takas tonne. Mitä siinä luki? Elä eteenpäin, kuin taaksepäin. Vista Court Complex. Vista Court Complex, Vista Court Complex, Vista Court Complex. Tossa on Civic Center, dr. Eli hetkone. Onks se tästä? Tossa. Katsotaan nyt. Eli sitten menee tolleen, ei se voi toi kohta olla. Tää kun nyt näistä, vittu kun näkiski. Escondido taas. Hasienda dr, Mikään tää vie. Tää on ihan hirveet helvetti. Mene aivan täysi hukkaa. Hetkinen hasienda. Hei, hasienda. Hasienda. Ei sun... Tossa on se dennys. Ei ollutkin? Oh. Tossa on se dennys. Eli... Kattaa se kohta, missä me oltiin. Joo. Ja nyt ollaan tossa. Ja me lähettiin täältä. Jostain ihan persestä. Eli Nää tultiin. Tuossa oli vähän tuommoista mutkaa. Eli yllä. Tai skippailee niin helvetisti. Tuossa on toi joku haiskuuli. Sitten tulee toi risteys. Hirveä ylämäki tuo. Että ne tossa on joku tommonen, että mikä toimii. vie? nyt vielä varmistaa. Joo, okei. Okay. Eli se on, sanotaan, että se on, se on tossa. Make ways. Yes, 30 metriä, 5000 pistettä. Eli siitä ensimmäinen splitti. Ja sitten ollaan hevon kuusessa. No sen sen tää meni. Siihen meni vaan 11 minuuttia. Elikkä, mikään sitten. Tämä nyt ei välttämättä. No on tää kyllä aika hevon kuusessa. Rautatie. Sitten voi olla apua. Apuva, apuva, apuva. Tuotakin näyttää, että tulisi jopa jotain elämääkin. Mennään tähän suunta, Mennään tuota rautatietä pitkin nyt tässä. Toivotaan, että ei olla ihan hevon kuusessa. Tämä on aina paha tämmöinen, kun se kaikista vaikein tulee olen sitten toi, että kun saadaan se, kun saadaan se kaikista tarke, tarkein, tärkein, niinku, tarkin millaan. Okei, nyt sentään tulee jotain elämää. Okei, tämä on varmaan jossain. Tämä voisi olla Espanja. <coughs> Jes, tietä alkolla ja te sinko mon son. Tää toi FCC, FFCC. Ei sen tää FCC. Tuo on tännekin levittäytynyt. Okei, Amerikkaa tää nyt ei ainakaan niinku kielestä näkyy. Tää varmaan voisi olla joku Espanja. No niin, nyt löytyy tietä. Katotaas taas katsotaas, katsotaas. Mä, mä että tää kyllä ainakaan kun ei ainakaan niitä ihme väkäsiä tuossa kielessä näy, että tää varmaan saattaisi olla espanjaa. Elikä, elikä, elikä. Noi tienumerot on kyllä tommosia taas, että on ihan mahdoton sanoa taas. A11. 11, 11 kuin 1223. 1 2 2 3. 1 2 2 Okei, okay, A92, eli Saattaa olla kyllä Espanjassa, mutta... ...mahdutun vielä sanoa, että missä päin. Ei vittu tuu mitään. Ihan paskaa vaan. Katsotaan nyt tätä eteläosaa vielä, kun täällä tää yksi aha kummittele. Onko tää tätä tiettyä aluetta, missä on tuommoista? No, katsotaan vielä. Mennään vähän eteenpäin. Kun vasta nyt lähdetään konsoliin vai... Lähetään sen Yksi 1.30, mikä toi toinen on? 1.30. Hyvin on numeroitu, kun kaikki tieto on samaa. Ja miksi tää yksi alue vaan on tätä... Yhtä, tätä, tota, oranssia. Tää on kyllä pieni lottovoitto, jos se nyt täältä löytyy. Kumpi olisi parempi tonne vai tonne? Lähetään tonne. Taas on yksi A. Ky kyllä, semmonen tie on Hetkuna kuinka paljon sen oli matka. Come on, tuu sieltä. Viisi kilsa. No se ei paha. Onpa hyvän kuntoinen. Onpa muuta pikkasen hyvässä kunnossa tää tie. Tuo on koko tekstuuri vaan heitetty jostain pelistä. Et se on niinku samannäköistä yhtä huonoa kuntoista tietä koko ajan. Voit saattaa olla nyt huono ratkaisu tää. Mihkä me nyt tultiin? Taas mä menin pitkälle. Haluan katsoa kylttiä. N2, taas muuttuu numerot. N240. Höh, N420. 2,34 nolla. 2,4,0 nolla. Jossain täällä päin on se. Tääkin voi olla vaikka kuinka pitkä tie. Siinä on A-140. Missähän se menee se 130- mikä se oli 130. Tossa on monson. Okei, mulla on vähän tolleen. Mulla on täältä tulossa. 130. Oliks se se tie? Mennään takaisin. Nyt löyty, nyt löyty suunta. Mulla on tässäkin kohta 10 minuuttia oltu. Kylläpä se aika menee nopeasti. Nyt se vitu rautatie jostain. No, mennään. Hetken onks... Oliks se hitto? Mä enää muista. Mennään takas. Takas, takas, takas. Rekka, poika, mikä sinä oot? Olet pois tieltä. Ja mennään tänne liikenne ympyrä. Eh, hetkona, mä ohi? Eh, en sentäs tässä. Selku, <laughs> selkua 1, 2, 1. Tuolla 1, 2, 3. Nyt niitä liikenne ympyröitä niin virusti. Tossa on Bergeval. Perbe. Perbekal. Siinä on yksi liikenneympyrä. Toki on selkua. Mistä jos semmoisen repäiset on päälle vielä? Tuolla on selkua. Tässä se liikenneympyrä. Tossa. Siinä on liikenneympyrää. Jos vaikka muille jakaa. Toi, itse nyt. Toi taitaa olla se kohta, mistä me tultiin äsken. Nyt me kaarettiin. Joo, me kaarettiin tosta toho. Nyt me mennään tästä tänne. Tultiin tuolta. Eikö niin? Joo. Sitten me tultiin tosta. Laitetaan tuohon ne niin merkki, tultiin täältä. Sitten me käännettiin toho. Sitten mennään täältä tänne. Sitten mennään nyt tälleen. Nyt ollaan tossa. Sitten suoraan suoraan. Sitten ollaan tossa. Omastakaan suunnasta me nyt tultiin. Ei me kyllä tuolta tultu. Tarvittiin olla tuolta. Joo, niin tulti. Nyt vaan mutkitellaan vähän tässä. Näin. Ja no nyt asiassa mä voisin vaan heittää meidät sinne tohon kohtaan, mistä me alun tultiin ja sitten tänne. Kumpaankaan suuntaan me tästä lähti. Tarvittiin muuten lähteä tänne. Eli Mutka. Vittu, mitä heitti. Vittu. Nyt mä hukkasin hukka siitä. Niin. tuolla on toi raktori. Eikö on? Eli tosta mutka oikealle. Se varmaan menee jo tuolla jossain. Vai voisikohan olla? No kuitenkin. Ja sitten tästä tänne. Noin. Pitää oikein varmistaa vaan, että mennään oikeita kohtaa. Pitkä suora. Tu mene nyt. Miksi se menee oikealle? Eiku niin se pitääkin mennä. Niin siis vasemmalle. Niin se pitääkin mennä oikeelle sitten tulee tämä kohta. Joo. Eli ollaan jossain täällä asti. Siinä on joku risteys tuossa. Se ei varmaan se kohta oo. Joo, toi, toi on, toi kohta, toi kohta. Ja se on jossain tossa. Mä heitän toi. Se on syteen tai save. 46 metriä 5 tonni. Ja sitten Amerikka todennäköisesti. Ei vittu, mä unohdin No, sekunti sinne tai tänne. Siinä meni vähän pitempään, mutta. Meni vähän kuitenkin. Tai tää, tää voi olla kyllä Kanadaakin. Nää talot on vähän semmosia, että. En usko, että Amerikassa on vähän suomennäköisiä näköisiä tönöjä tehdä. Mikä? Ludger. Ei sanonut mitään. Tää ei Todennäköisesti on jotain todella pohjoista Amerikkaa tai sitten Mennään ihan Kanadan puolelle 35 jotain, pussi pysäkki, jotain varmaan on Tässä mä menen noista kyltästä ohi Kolme kilometriä se joku observatorio näköjään no nyt, no nyt pitäisi olla ainakin Kanada kun Vähän tätä tota Ranskan paskaakin vielä. Mikään toi tie vielä. Vilkas taas. Ei taju ihan kämänen. Mä ajattelin hetkeä, että se veisi jokin isommalle tielle, mutta hei, koneen. Saasko tosta selvääkin? Tie 20... 204. Mennään sitten tuohon suuntaan vaan että jos löytyisi tommonen numerolla oleva tie, se jee saisi aika paljon. Täällä on tämmönen tie, missä ei numero ollenkaan. Tääkin on taas Kanadaan niin piruisa paikka, että lähes mahotonta. paikan nimellä nyt ei varmaan vielä väliä. Täällä näyttäisi olla onneksi, onneksi vähän jotain oikeasti paikan tynkääkin. Mä en piru vielä näistä Kanadan taas tiestä teistä, tiestä, teistä. Onko siellä Kanadan lippu? Onhan se, ja mä en taas Mä oon aikaisemmin ton nähnyt, ja mä en oikeasti muista yhtään, että toi kyllä Kanadan lippu, mutta toi, toi on osavaltion lippu jonkun Kanadan, mutta hitto kun mä en koskaan muista. Ja mä oon jopa kattoakin se sen jälkeen, mutta nyt mä en tietenkään voi sitä katsoa, kun ollaan tässä pelissä. Ei voi huijata. Juko. Voi Juko lauta. Ehkä ei se, tuskin se ihan tuolla, ihan pohjoisessakaan ole. Kyllä tää kuitenkin sen verta vihreätä on, Eikä noita näitä vuoriakaan hirveän paljon. Tää saattaa kyllä olla on tarjota. Ei kun toi on Joo, toi on pakko olla Quebec. Tökkeet, miten toi sanoisi. Kepekki se on pakko olla, koska jos ootte tehnyt tonne, NHL, kun oli kepek, toi. Mikä se joukkueen nimi on? No kuitenkin kepek. Niillähän oli just tämmöiset sinivalkoiset. Ei se on pakko olla kepek. Toi. Ja nää näyttää nää vaakunatkin vai just semmoista. Nyt se 204 tänne, kiitos. 204. 200. 209. Se 204 voi olla ihan hyvin joku tommonen tosi tosi pieni tie sitten kuitenkin loppujen lopuksi. Täällä on niin pieniä numeroita. Se on pakko olla jossain tässä huudella. Kyllä se on pakko olla vähän joku isompi tie. 204. Onko pitkä pätkä tämä on tämä 204? Tämä on vaan tämmönen. Tuolla on pohjone. Tämä menee vähän tälle vinoa. Tossa on tuosta ihan saakelimusta suoraa. Mutta se 204 menee täälläkin. Joku Oli se joku yksi kohta. Otetaan sitä nyt takaisin. Se joku paikan nimi tossa oli. Mä nyt se jätin se just sillä siinä hetkessä huomioimatta. Joku sytkinen Sytkinen Mikä toi sit paikka ikinä onko? P.A.U. se. Missä se tie menee? Vittu se menee tuollakin asti muuten. Nyt vasta huomasin Hei, tossa on sen plöönen. Kun tää koko 204 tie menee sinne. Niin miten? Kannas nyt kattoon tää. Tämä on kuitenkin lähimpänä oleva joku paikkakin on. Täällä kuitenkin niin kuin, asutusta on. Nimikin. Pitääkö sen osoite nyt plurrata? First Avenue. Okei, se on. Onko se toi? Y. -e. Y. R. -e Avenue. S. Ilmeisesti. Sitten toi on. Eli toi on vitone. kei me ollaan jäljellä. Eli se on pakko olla tää. Tää tie on se pakko, mitä me... Joo, tossa. Toi on se risteys, mistä me käännettiin. Menee vähän tolle jännästi tuosta läpi. Mä on niinku... Mä huomannut tämmöstä, että siinä olisi ollut mitä tietä. Mä sekaan tästä oikaisen. Ei muuta pääs. Eli mennään tästä. Nyt mä alan vähän taas jäljellä. Tähänkin meni taas vähän yli 10 minuuttia. Ja nyt ollaan tässä. En mua, mua nyt kiinnostaa, että miten mä en niitä huomannut noita kohtia tuo, mutta sit mennään tuohon risteykseen. Tangny-ay. Missä se menee? Vittu just. Ei saa selvä. Joo, tangny-ay. Tää on siis kaikista pahinta on just tää yrittää keksiä se, että nyt se täsmällinen kohta. Tuo on kuitenkin suhteellisen alussa tota mutkaa. Mä sanoisin, että se on tossa. Se kaartuu ja kaartuu ja kaartuu, niin sanotaan, että se on tossa. Ja 5000 pistettä 25 metriä ohi. Noni niin, seuraava. Nyt on neljäs paikka. 40 minuuttia mennyt. Todennäköisesti ollaan taas Amerikassa. Nyt mä sanotaan, että nyt tässä vaiheessa voi niin jo skipata ponansa. Tai että jos tää menee ihan maattomaksi, niin voi vaan arvata sit johonkin. Jos tän tuntiin pystyisi sisällyttää, niin tämä olisi aika hyvä. Ponansa. Klamath Falls Sehän semmonen Hei tossa voi olla osavaltiomerkki Ei näitä ole East, vittu ei toi aina mitään Ei mitään, tonneksi se saattaa olla kyllä jossain täällä 140 Ainakin nää on hyvän, hyvin linjassa täällä nää tiet Ette, kun löytäis se 140 niin tää niin hiivatisti Tuolla se ei ole. Kyllä on jonkunnäköistä tämmöistä vuoristoa. 139. Lähelt liippaa. 141. Vittu, tähän se molempat menee oikein yhden päästä ohi. On, kun näissä mitään systemaattisuutta. Kaikki niinku numerot on läiskitty vaan johonkin. Hei, sinun kyltti. Vittu, se koko tää nyt just samalla hetkellä. Ei oo sanonut mitä, joku bonansa ja... Mikä black, se oli white mesa, mä aloitan black mesa. Mitä? Adoptoi, mikä tuo valtatie? Adoptoikaa valtatie. Me, mayday, 140, siinä on kyllä 140, mutta... Voiko se olla noin lyhyt pätkä vaan? Sekin tässä vaan voi hämätä, kun... Niitä voi olla monta. Se voi jatkua jossain muualla. Sen takia tuossa on ihan hyvä semmoinen tasaisuus ollut, että noin kakkonen ja kolmannen mole meni molemmat aika pitkälti vartissa. Oivan aivan mahdoton. Kun täällä ei löydy mitään vinkkejä. Saat yhden numerosarjan ja päättele loput. Olen ne klamat, taas se klamat walls. Voiko se, olla, voiko se olla koloraadossa sitten, jos tää 140 pätkä on näin lyhyt. Onko se sitten Wyomingissa. Kohta tulee tunti täältä. okei, mä annan itselleni öö, kaksi minuuttia aikaa. Ja sitten vedetään viimeinen kaksi ja minuuttia, niin yritetään saada. Hei, ponansa! Vittu! Äh, mikä tää vetää? Missä on? Sun... Mä kadotin jo sen ponansankin. Hei, hitto. Mä veikkaan. Mä veikkaan tuo. Ei. Sulit tuolla. Mitä? Tai just, tää oli just tätä. Ja tosta kun olisi, ei olisi tarvinnut edes hirveästi zoomata, niin se olisi ollut tossa. Klamath falls. Voi helvetti. No, nyt meillä on kaksi minuuttia aikaa. Joo, kaksi minuuttia aikaa. Aha. Okei. Okay. Okei. Okay. No, lähetään tänne. No, vedetään nyt tää viimeinen sitten arva arvauksella. Yritetään nyt ainakin toi 20 tonnia saada tässä rikki, eli kolme tonnia pitäisi saada pisteitä. Nyt vedetään tämmönen pika, pika EK tästä vielä viimeiseksi. Come on, anna nyt jotain. Kyllä tää jos oikeasti jokin puolteen, puoleen tuntia haluaa vetää, niin kyllä tää vähän vaatii tuuria, ettei tule tämmösiä. minuutti, ei mitään merkkiäkään. Siinä on jotain, mutta sekin on vaan paskaa. Tämä on varmaan, Kanada? Tämä kyllä vähän vaikuttaisi. Kun kyltit on vähän erilaisempia kuin murikka. Siinä on joku. Hei, tää on jossain... Missä tää? Ei hitto, tää on jossain Etelä-Amerikassa. Hei, puoli minuuttia. Nyt pitää vaan veikata. 40, missä on tommonen merkki? Ei tuolla, eikä tuolakaan, eikä tuolakaan. Ei kun tää on Meksiko, ei se voi olla. 10 sekuntia. Ei se tommosia, ka. Mikä helvetti voi tommosia kylttejä käyttää? 40, istu. Johki, tonne. No siinä. No niin mä unohdin niin laittanut no vittu ihan sama. No sinne päin meni. Ja 3000 pistettä tuli just. Vähän kuin olisi pistänyt pohjoisempaa. Unohdin ton, tosiaan ton place senkin laittaa tuohon. Mutta ei se ole niin väliä, kun mä sen veikkasin muutenkin. Ei se nyt kovi, kovin kauaksi mennyt. Just niinku viimeisellä hetkellä mä katsoin, että tuolla just tommoista, ei se ollut oli kuitenkin tämmöisellä valkuisella, mutta menipähän sen tää maa oikein. Katsotaan vielä lopputulokset, eli tällä meni, eli kaksi vikaa meni vähän ohi, mutta tää meni. Tää oli tuo San Diegossa, sitten yksi oli tuo Kepekissä, hevon kuusassa. Löydettiin se. Ja sitten oli vielä Espanjassa, tuossa on Barcelonan suunnassa, niin. Jossain ihan, siis. Nämä kaksi oli ainakin semmoset tosi pahat paikat. Toikin oli niinku. kuin no tämmöstä. Täältä on ihan mahdoton löytää. Ja vielä pahemmat oli noin. Mä vikkaan, mä olisin kyllä varmasti löytänyt tämän. Mutta kahdessa ja puolessa minuutissa pitää niinku täältä ruveta etsiä, niin eihän se millään löydy. Mutta joo, tämmönen oli tää pelikerta. Ei valitettavasti meni noin kaksi vikaa nyt oikein kohilleen, mutta meni sen tämän kolme oikein. Ihan hyvällä ajalla kuitenkin, että mikä se joku 40 minuuttia siinä meni. Se olisi varmaan mennyt tunti kymmenen, jos olisi mennyt samaan tahtiin nämä kaksi muutakin, mutta kun tämä Pyrun Orekon kohta meni vähän läskiksi, niin siinä meni aikaa. Ja yritettiin muutenkin tää vähän tuntiin pusertaa tää yritys ainakin. Mut joo, se on hyvä etkoa, jos ei oma riitä.